oppilaani opettelemme kukkelin käytön. Hai sensei. Onpas tämä painava. En kyllä jaksa kantaa tätä taiden luovuttaa. Usagi, lopeta rummutu! Lopeta rummutu! Miten täällä sujuu? Hyvin ainakin minun mielestäni. Kyllä tästä vielä samurai tehdään. Ja porkkanat, musta mitään samuraita tulee. Aniki, kampare! Anata, oletko aivan varma tästä samurai-asiasta? Mitä sinä höpsit? Samurait tulevat suojelemaan keisaria aina. No ei muuten tule. Mennäänkö vaikka tulevaisuuteen katsomaan? Onhan meillä tuo talismanikin. Jee, matkalle! Viinamatkasta on tosin aikaa. Teemme kumminkin turhan matkan. Minä olen kumminkin oikeassa. Miten tätä käytettiin? Anata, joko sinä unohdit? Hiero sitä. Paina iso tyhmä. Haha, äiti, me lennetään. Mitä? Mistä me ollaan? Lentokoneessa tietysti. Lento, mikä? Lentokoneessa. Tässä puhuu kapteeni Nemiki Here. Matkamme Tokiosta Hopinanmaalaiselle lentokentälle. Matka kestää mukavat 37 tuntia. Bon voyage! Mitä tämä pysyy ilmassa? Koskailla perillä. Olimme nyt Mount Everestinillä. Eikä tämä matka lopu koskaan. Äiti, kapteeni kuoli. Ei se kuole, se vain nukkuu. Nukkuu! Kuka tätä vämpelöttä sitä ohjaa? Anata, sinä olet samurai. Tee jotain! Äiti, orma ei sattuu. Komelo sai. Ei hätää, äiti ja iskä. Minä hoidan asian. I believe I can fly. Äiti, kone loikkii. Onks tää jo puhu? Jättiporkkana laskeutuu Kumppilan maanalaiselle lentokentälle. Lämpötila on mukavat -21 astetta. Toivottavasti lämpenee ajan mittaan. Mukavaa Suomi-seikkailua kaikille. Joko olimme perillä. Menivät matkan mukavasti. No niin kai, kun sä puosasit siellä mun pefan alla. Pardon! Olen odottanut ikuisuuden, miksi sen kone pitää olla juuri nyt myöhässä. Kone on myöhässä vasta 10 minuuttia. No mikä sua kyrsii? No tämä lentokielto. No voi, ei mua kiinnosta. No, miksi sä sitten kysyt? Olen sosiaalinen. Anteeksi. Ja. Tulispa ne jo. Isä ja Norjama, viimeinkin te saavuitte. Saanko puristaa kättäni? Nori, mikä? Anata, Donata. Shiranai. Äiti, oota sitä piluttaa. Miksi te minua luulette? Minä olen Hatake Koshiro, minä olen yksi Shokunin luotettavimmista samuraista. Anata, ei häntä näytä kiinnostavaa. Niinpä tietenkin. Sinun on jäänyt rooli päälle, ja tämä on varmaan Takeko Fujiwara. Ja arma se! Näypit irti vaimostani! Hei, äiti, iskä. Tuo elokuvajuliste tässä voi ehkä vähän selittää asioita. Mikä Buddhan nimeen tuo on? Se on elokuvajalista. Elo mikä? Äiti, elokuva on ryhmäkuvia, jotka on järjestetty peräkkäin niin, että näyttää siltä, että ne liikkuisivat. En ymmärrä vieläkään. Vähän niin kuin ne kiinalaiset lyhdyt. En ymmärrä vieläkään. Tulkaakin minä näytän ennen elokuviin. Jee, elokuvaa! Ai hei, tekin olette täällä.
tästäkin on tehty ihan elokuva. Mutta mitäs te täällä teette? Tulimme vain katsomaan, mikä on samuraitten tilanne täällä tulevaisuudessa. No, paljonko samuraita sinä täällä näet? Kadulla näkyy monta hyvää samurain alkua. Aha, Tunneeko sinä? kyllä. Mä kävin heitä teellä. Ja Maurikin oli mukana. Nämä oli eikä sanonut yhtään mitään. No ehkä ei se kerrokaan sulle kaikkea. Nyt alkaa sinä keskustella. Katsotaan sitten. Nyt elokuva alkaa. Tuo on epärealistista. Ei vastaa samurai-elämää. Älä mene sinne. Ei kai nyt sotaa. Rauhoitu Koshiro. Se on vain elokuva. Annetaan. Istu alla. Tämä on kyllä niin surullinen elokuva. Varsinkin tämä kohtaus. On häpeällistä kadota tollain sodasta. Joo, mä olin joteltua kyllä. Nyt minä haluaisin tarjota teille teetä. Minun ystäväni asuu tässä lähellä. Soitanko mä olin mukaan? Soita vaan. Oletko sinä Helisan opetellut Shadowta? Vähän jotain sinne päin. Vähän suomalaista teekulttuuria. Mauri sanoi, että hän tulee sinne. Selvä. Mennään tästä. Sillä aikaa kun nuo muut ottavat kenkiä pois kohteliaisuuden vuoksi, minä taidan mennä tuonne nukkumaan, kun olen ajanut 30 tuntia lentokonetta. Huhhuh. Minun ystäväni ei ole nyt kotona, mutta hän palkkasi minut talonvahdiksi. Anteeksi häiriö. Ojamashimasu. No, ei se mitään. Paprani! Joo kai, tekerejä! Oho, Upsis. Mauri, onko sinulla kaikki ok? Kyllä, tähän tottuu. Vastain pohjan tähän. Maurisan, komennasoi. Ei se mitään, tähän tottuu. Hei muuten, mennäänkö valitsemaan teelaatuja tuonne? Mitä? Onko vain enemmänkin kuin yhtä laatua? Kyllä, on valkoista teetä, on mustaa ja vihreää. Mennään katsomaan. Oh, tämä on taivas. Mikä taivas? Tee taivas. Minä en ymmärrä naisia. Olet sinäkin. Sinulla ei käytöstapoja. Normaalit totut ovesta. No mä haluaisin vaan kokeilla, että pääsikö täällä lentämään. Olet sinäkin tonttu. Etkä voinut sanoa minulle, että tunnet Hisayan Nariaman ja Takeko Fujiwara. Keitä? No ne kaksi. Niin pitkä. Ai ne kaksi ovat aikamatkalla 1800-luvulla. Aikamatkana? Mitä? En usko. Hei muuten, Jeremias, kokeilepa tuota. Mitäs tämä on? Nyt se lähti aikamatkalle. Päästiinpä eroon tuosta möyhkääjästä. Tunnet sä ton? Kyllä, se on minun poikaystäväni. Okei. Sitä ei ehkä kannata kertoa Shiolle tai Koshirolle. Juu, ei varmaan. Mitä? Kutsuko joku? Ei mitään, juteltiin teeveden lämpötilasta. Mitä keskustelemista siinä on? Teeveden pitää olla juuri sopivaa. Eli 150. 60. Väitellään tästä joskus toiste. 700. 60. No, rauhoittukaa nyt.
kun tulen Jurakaalta, et kyllä tiedä mitä minä näin. No mitä sinä näit? Siellä oli Teereksi. Ottela puhuu ja se naruhaisi kanelilta. Ai, se on vieläkin siellä. Tossa on sun roju takaisin. Ai, kiitos. Missä? Niin se on vieläkin siellä. Hyvä, että et avannut niitä hammaslankoja. Se olisi ehkä syönyt sut. Sähkö sen siihen sit sidoit? Joo. Minä sidoin. Käyn aina välillä siellä meditoimassa, kun siellä on niin puhdas ilma. Ainakin siis ennen kuin se meteoriitti iski. Meditoimassa puhdas ilma. Oletko ihan hullu? No, ehkäpä vähän. Mutta onko sillä mitään väliä? Kai sulla on hyönteismyrkky mukana, siellä on hirveen isot hyttyset. Totta kai mulla oli. Näitkö Jeremias niitä hyttysiä? Näkyy se. Hei, muuten minullahan taitaa olla tee valmista. Teetä. Otan mokkalaten suklaamurhan. No, voisin ehkä käydä Amerikassa hakemassa, mutta en tänään kyllä jaksa. Pahus, mikset? Onko sitten liikaa aikaa? No, tiedätkö, siellä on valtavat jonot. Siellä on suositut kahvilat. No en tullut ajatelleeksi. Anteeksi. Kai minä sitä voit rystää. Hyvä teitä tämä on. Äiti, tämä on paha. Just ei ole epäkohteliaita. Hyvää teetä tämä on. Voisi olla paremmin sekoitettua. Annapa, ole hiljaa. Ei se mitään, se on vaan halpaa suomalaista teetä. Tämä on kunnianloukkaus. Isä ja Norjamalle ja Takeko-Fusivaralle pitää olla kunnon laatuteetä. Niin keille. Edelleen taukki. Ne on Sio ja Kosira. Nyt minä väsittää. Äiti, ootko sitä väsy? Minä myös väsyn. No, ehkäpä me kaikki voisimme mennä nukkumaan. Tuolla tuvalla siellä on sänkyjä ja sohvia, jonne voi mennä nukkumaan, jos... Me otamme sohvan. Liian pehmeätä. Nyt on hyvä. Mikä se ääni oli? Mikä? Nyt sinä smurfasit minun smurfiautooni. Nyt minä smurfiudun. Ei mitä? Anna minä suomennan. Sinä nahmutit hänen kallista autoaan. Hän suuttui. Mikä auto? Tämä smurfi. Tuo auto. Mikä auto? Nelipyöräinen masina, mikä kulkee ilman hevosia. On siinä hevosia. Niin, mutta on koristeita. Voi smurfit. Se on smurfi. Takeko Fujiwara ja Hisao Noriyama. Minä smurfaan teitä. Voi veljet, se on näyttelijä ja näyttelijä. Hän fanittaa teitä. Mitä edes se smurfi tarkoittaa? Smurfi, smurfasi, smurfin. Tuo oli smurfien smurfaus. Nyt smurfiudun vielä enemmänkin. En halua
sinä sanoit hänelle, mutta hän suuttui siitä kovin paljon. Jotenkin tämä asia pitäisi selvittää. Jos te smurfaatte minulle nimikirjoituksenne, niin minä smurfaan teille smurfiman ja piirakkaa. Jos te antaisitte hänelle nimikirjoituksenne, hän antaisi meille mahjapiirakkaa. Ikävä kyllä on niin myöhä, että emme taida nyt jaksaa tällä kertaa syödä piirakkaa, mutta ehkä joskus toiste. Selvä sitten. Mentäisiinkö me jatkamaan unia? Mennään vaan. On siinäkin samura. Mistä tuo tuli? Mitä tämä meteli on? Heti aamusta tämmöstä. Oho, ai, hupsista. Mitä? Oletko sinä ollut asialla? No, en tietoisesti. Mutta minulla on vähän huono tapa tehdä näitä asioita unissani. Mitä me teemme näille tipuille? Me ei niitä enää kasvateta. Mä voisin kasvattaa ne Helin kanssa. Mitä? Et voi olla tosissaan. Etkö sä välitä musta enää? Totta kai välitän. Mut nyt puhumme tipujen kasvattamisesta. Kuule, Mauri, tiedätkös, minun elämäni on hiukan monimutkaista, kun minä aikamatkailen ja seikkailen. Mutta minä luulen kyllä, että sinä pystyisit Jeremian kanssa kasvattamaan nuo tiput aivan yhtä hyvin. Eiköhän. Saa niistä ainakin bändereitä. Jee! Hei, mutta Shio ja Koshino, mitäs suunnitelmia teillä nyt on? Meillä ei ole siitä tietoa. Selvä tähän aikaan. Tää on kivaa! Mitä muutakaan me voisimme? Ja ainahan me voidaan palata takaisin. Hyvä on, mutta me asumme silti Japanissa. Käy kuule. Sayonara. Heippa sitten, nähdään ensi kerralla. Me tulemme käymään. Okei, nyt olemme täällä. Mitäs sitten? En minä tätä ihan loppuun asti miettinyt. Mitä? Päivä. Minä olen elokuvapomo. Tarjoan teille sopimusta samurai-asiantuntijan elokuvassa. Hei, olisiko siellä ruutuefektin tekijän paikkaa? Juu, meidän taikaromuttaja lähti korkas Espanjan naisenperäiset taikaromutta olisi tarvetta. Jaha, no kiva kuulla. Hai! Sopimus. Annata, olisit voinut kysyä minultakin. Minä olen perheenpää. Kuule, iskä, tiedätkö, nykyajassa naiset ja miehet on tasavertaisia. Siinäs kuulit. Oikein hyvä, kaikki. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Jee, Mennään mennään loppua. tekemään elokuvaa. Eihän sen orjaa mä osaa yhtään mitään.